Hyvä vaan. Alepa kiinni. Paketti lähellä vaan. Hyvä rantalla, niin sielläkin oli. Herätys, herätys, jatkat nyt. Käykää siellä. Veittää, veittää, veittää vaan. Hyvä vaan. Hei, vaan kunnolla läpi vaan syöt. Ei tuolla saatana pudotuspalloa. Alha ajavi lujaan. Hyvä oli. Kes maalille vaan. No vaikeena vaan niille. Vedä vaan, vedä vaan. Hyvä pönä. Hyvä oli pönä. Hyvä jätkä. Hienoa. Hyvä oli. Jörni veti.